Onks tää Purple Pekkarinen, onks tää onko hyvä lajike? Joo, siitä saa tosi hyviä energiaa. Siis se, että turve on laitonta, on täysin järjetöntä. Turve on siis luonnon tuote. Miten joku, joka kasvaa luonnossa, voi olla laitonta? Siksi mä kasvatan ja poltan kotona lähiturvetta. Mä kasvatan tätä vaan omaa ja kavereiden käyttöön. Mut jos rehellisiä ollaan, niin kyllä jotkut tätä tavaraa myy tuolla Traktor-verkossa. Niin 9 omenaa. Onko se sit hyvä, että jengi polttaa tää Venäjältä tuotua puuta? Siis tääkin on tuotu tänne jonkun perseessä. Turve toimii tosi moneen asiaan. Itse käytän tätä lähinnä lääkkeenä, kun mulla on toi psoriasis. Niin. Tämä laitoin tekeytyy noin 2 vuotta sitten. Oh, joo, okei. Okay. Oi, oi, oi. Milloin se on valmis poltettavaksi toi? Tää on valmis 2998 vuoden päästä. Okei. Okay. No, sit vaan odotellaan.